Tokyo va per un paio di non devi fermo. Katsastukseen heti! Mikäs me ajatellaan? 3, 2, 1 Hyvä olla! Tulee sille enää varmaan kuin pärjää. Hyvä pojat!
No kattokaa nyt vähän tuolla autoradalla. Thank you.
Ei tuo mikki lähellä. Minuutti aivaikaa jäljellä. Vaan nyt se siitä. Ei tullu maali. Ja S kiertää tää A ja B finaali. Eli 12 kertaa pääsee. Mikä lähtee? A-finaaliin. Hyvä Kimbo! Keskipuskina takapyörän edessä. Thank you.
tulokset on nyt tässä ja ensinnäkin tässä on askartelu.